Huomenta ja tervetuloa seuraamaan Asunnot Liveä. Otetaan tänään toi suuri energiakeskustelu ja puhutaan sähkön hinnasta. Puhutaan siitä, mistä se sähkö tulee. Ja, mä otin tuossa yhden uutisen, mistä voidaan lähteä kanssa keskustelemaan. Niin puhutaan siitä, että mikä on se kaikkein ekologisin lämmitysmuoto. Mä haluaisin näistä asioista vähän herätellä keskustelua sun kanssa. Ja heitä hei ihmeessä kommenttiin. Tervetuloa Peksi linjoille. Ja sitten hei, sähkömyyjiä, mä etin erityisesti teillä, mä tsiikasin joku Pro Sales Tools firman TikTokin eilen, missä tienas kundit saman verran päivässä, mitä mä tienaan kuukaudessa. Mä ottaisin mielellään teidät jutuille ja katsotaan paljon tänään saadaan tätä keskustelua. Harkitsen ihan tosissani, että alkaisin myymään myös sähkösopimuksia. Ehkä en itse, mutta Asunnot Liveen sopisi hyvin yhteistyö jonkun yrityksen kanssa, mikä tosiaan myy sähkösopimuksia. Mielellään pitäisin tuossa kerran kuukaudessa, kerran viikossa, mikä nyt haetaan semmoiseksi sopivaksi ajankohdaksi, niin tämmöisen energiakeskustelun, missä sitten myytäisi se paras sähkösopimus, tai siis markkinoitaisi. No myytäisi, mä käytän mielellään sitä myyminen sanaa. Mut hei, mennään tuohon päivän epistolaan. Asunnot Live, siis mun oma ajankohtaisohjelma asumisen, asunnoista, kiinteistöistä, kiinteistövälittämisestä, missä mä pääsen kertomaan monelle ihmiselle yhtä aikaa. Mä oon Markku Mutanen ja mä välitän asuntoja Helsingissä. Mielellään heittäkää hei kysymyksiä vaan tulee. Tänään mä en ajatellut pitää mitään pitkää monologia. Oon huomannut, että ihmisiä kiinnostaa paljon enemmän se, että jutustellaan näistä aiheista, kuin se, että mä alan sen enempää saarnaamaan. Ei ole tarkoitus olla mikään huhuilija, vaan enemmänkin sitä, että ihmiset alkaisi omilla aivoilla ajattelemaan näistä asioista ja kyseenalaistamaan ainakin niitä lööppiuutisia. Ei ole tarkoitus politiikkaa tehdä sinänsä suuntaan tai toiseen, mutta se, että jos siellä lööpeissä lukee jotain, niin miettikää vähän itsekin, että mitä siellä taustalla on. Hei, sähkön hinnasta ensin päivitetään spottihinnat, missä tällä hetkellä mennään. Mennään aika matalalla. Tässä on 3 päivän tilastot sähkön hinnoista ja kalleimmillaan sähkö on maksanut tuommoista 11 senttiä kilowattitunnilta ja ollaan oltu täällä, kun mä joudun oikein hyppäämään pois tieltä, näkyyköhän mun sormi, niin ollaan käyty täällä nollan hinnoissa. Mä laitoin sisälle defan pöhisemään erikseen, että saatiin vähän alakertaa lisää lämpöä. Ja näistä mä kuulisin mielellään, että mitä kaikkia kikkailuita porukka on tehnyt, jos teillä on pörssisopimukset sähkössä, niin millä keinoilla oot käyttänyt näitä pörssisähkön halpoja tunteja? Käytännössä tuot löytyy nytkin, no 3 päivän ajalta löytyy tuossa viime yön ajanjakso käytännössä, milloin sähkö oli lähes ilmaista. Mihin kaikkea sitä sähköä voisi käyttää? Mä en tiedä, en ole vielä lähtenyt näihin kryptojuttuihin, mutta kryptojen louhiminen esimerkiksi tuolla lähes ilmaisella pörssisähköllä niin kuulostaa aika hyvältä. User kysyy, että uskaltaako ottaa nyt pörssisähkö. Sinällään mä en halua mitään suositella. Mä haluan näyttää, että mitä pörssisähkö nyt maksaa. Ja sit voidaan puhua siitä, että analytiikot näkee, että sähkön hinta on vielä laskemassa tästäkin alaspäin. Enemmänkin mä miettisin sitä, että mihin sä tarvit sitä sähköä. Että jos sulla on aivan sairaan iso omakotitalo ja sä oot täysin sähkölämmityksen varassa, sulle ei ole takkaa, että sä voisit sitten niille maksimipörssisähköpiikkien ajaksi vaikka vetästä pääkytkimestä virrat pois, niin sitten suosittelen harkitsemaan, mutta meilläkin kun on tilanne, että meillä on takkoja ja sitten öljylämmitys, siis päälämmitysmuotona, niin me voidaan taas pahimmassa tapauksessa vetää pörssisähköt kokonaan pääsulakkeesta sähköt pois päältä. Niin tämä on vähän se jokaisen oman elämäntilanteen mukaan, mutta itse olen puhunut siitä, että pörssisähkö nyt on ollut ainoa järkevä vaihtoehto. Peksi, moro, ei ole vielä en ole saanut laitettua relehommaa. Etin edelleenkin sähkömiestä, mikä tuntisi siis ton Selbin releen asennuksen. Maksan siis täyden hinnan, mitä sovitaan. En ole hintaa tässä kerjäämässä, mutta mä haluaisin tehdä sit siitä sähkömiehen kanssa yhdessä videon siitä releen asennuksesta ja saa mainostaa siis itse sähköyhtiötä. Ja mä maksan siis sen ihan normaalin tunnin tai pari, mitä siihen asennukseen sitten meneekään aikaa.
Mutta semmoinen sähkömies pitäisi löytää, kuka on mielellään noiden selvyreleiden kanssa toiminut. Katsotaan tätä TikTokin voimaa, että onnistuuko. Tästä releasiasta siis Peksin kanssa ollaan puhuttu ja täällä TikTokissa puhuttu. Mä haluan kuulla teidän virityksiä myös. Miten te olette hyödyntänyt tätä lähes ilmasta pörssisähköä? Eli esimerkiksi viime yöksi niin mä laitoin ton meidän öljykattilan kokonaan pois päältä, tai siis öljyt pois päältä ja sitten sähkövastukset päälle. Eli käytännössä sit sillä siirron ja verojen hinnalla niin tää aika lämmitettiin meidän taloa. Tämmöisiä virityksiä nyt itse on tullut tehtyä ja tätä hommaa meinasin niin kuin releen asentaa tekemään. Eli selville löytyy tämmöinen kolmivaiheen rele, millä pystyisi ohjaamaan noita vastuksia ja sitä kautta sitten ohjaamoimaan sen siten, että vaikka ottaisi tästä 7 sentin tason, eli aina kun sähkön hinta on alle 7 senttiä, niin silloin kytkeytyisi vastukset päälle. Ja sitten taas kun täällä ollaan 11 sentissä tai puhumattakaan sitten kun ollaan yli sen, niin sitten lämmitettäisiin taloa öljyllä. Eli tämmöinen vähän hybridilämmitysmuoto, mutta hei, mä haluaisin kuulla porukalta lisää, mitä pellepeloton viritelmiä olette tehnyt itse sähkön hinnan takia. Joskus aikanaan Fortum asensi ilmaiseksi automatiikkaa kattiloihin. Joo, siis eikö tämä kuukulukia ole tavallaan, siis en muusta tiedä kuin tuosta yösähköstä, eli yösähköön liittyen, niin yösähköhän on nimenomaan sitä varten sähkö- vai siirtoyhtiöt, korjatkaa, ketkä paremmin tietää, niin on ainakin markkinoitu ja myyty kuluttajille nimenomaan sen takia, että tavallaan sillä on saatu niitä kulutuspiikkejä tasattua. Mutta nyt yösähköllä, niin kun tätä tarkistelee, niin täällä on niin kuin kaikkia muitakin ajankohtia kuin yösähköllä, mitkä on edullisia, ja nythän periaatteessa koko ajan on edullista sähköä, mitä voisi käyttää. Hei Sarppa, kiitos seuraamisesta. Sauli laittaa 16 päivä astuu pörssisähkösopimus voimaan täällä. Ok, Molli Olli kiitti seuraamisesta. Joo, pörssisähkön hinta on nyt laskenut ja onhan joulukuu oli aika kallista. Mä en tiedä, onko muita pörssisähkön käyttäjiä. Meillä oli 15 senttiä keskimääräinen kilowattituntihinta joulukuussa, eli onnistui aika hyvin. Sanoisin, että törkeen kalliiksi sähkökuukaudeksi niin selvittiin aika pienellä. Itseä tosi harmittaa sitten, että tuli jonkun verran vähennettyä energiankulutusta ja säädettyä aika paljon sitä omaa energiankulutusta ja sitten ketkä ei sitä tehnyt, niin sitten ne saa valtiolta tukia. Mutta näin tämä sosialistihallituksessa sitten menee. Ei se meni tuntihinnan mukaan, siihen pystyy asettamaan kilowattituntihinnan, milloin kääntää sähkölle. Hei kuukulukkuja, tämä on nyt Google-assistantti päälle, mutta ei mennä. Hinnan noustessa kääntyy automaattisesti öljylle. Hei kuukulukia, mä en tosiaan tiennyt tätä, mutta tämähän on se just mistä mä puhun, eli tavallaan, että tuntikohtaisesti, kun sähkön hintaa kallista, niin öljykattila käyttää öljyä, ja sitten kun sähkön hinta putoaa alas, niin sitten öljykattila lämmittää vastuksilla sitten sen lämmitysveden ja käyttöveden. Tämähän on mun mielestä kaikkein järkevin ratkaisu. Ja tästä on selkeästi ollut, jos sulla on hei kulukia tästä jotain faktaa enemmän, niin mä mielellään tekisin tästä jos se on loppunut se kokeilu, joo. Niin mutta miksi niitä sähkölaskuja pitää vähän säikähtää, koska se öljylasku tuossa kun tilaa sen 2 tonnia, siis 2000 litraa öljyä, niin se on semmoinen tämän hetken hinnoilla niin 3000 euroa se öljylasku. Vähän riippuu aina keneltä tilaa, jotkut pilkkoo sen ilman kuluja muutamalle kuukaudelle, mutta välillä pitää maksaa se koko lasku kerralla ja en ole siis mikään rikas miljonääri todellakaan päinvastoin, niin se 3 tonnin repiminen takataskus, niin kyllähän se vähän hirvittää. Et sinällään niin kuin nämä sähkölaskut, että jos niitä tulee niin kuin 100 kuukaudessa, niin ne loppujen lopuksi tuntuu aika pieniltä. Ohjelmoin lämpöpumpun aina halvoille tunneille. No toi on varmasti fiksu. Miksei Markku vain jätä uppoavaa laivaa? Tiedät aivan hyvin, mihin sosialismi johtaa.
No mä yritän tämän nyt omalta osaltani niin kuin rohkaista ihmisiä niin kuin panostamaan itseensä. Tämä oli hyvä eilisessäkin koroton keskustelussa ja toissapäiväisessä lisääntyminen keskustelussa, niin kaikissa näissä tulee se, niin kuin, että tehdäänkö tätä, tai viedäänkö tätä valtioa eteenpäin, että me parannetaan ihmisten hyvinvointia vai valtion hyvinvointia? Tämä on sellainen kysymys mun mielestä, mihin kaikkeen kannattaisi miettiä sitä vastausta. Ja, niin uppoava, olen aina välillä miettinyt myös ulkomaille muuttoa, mutta kyllä tätä Suomessa on puolensa, en mä sitä sano. Huolissaan olen niistä, ketkä tehnyt 2 vuoden diilin 30 sentin kilowattitunti hinnalla, mutta tippis hei, sosialistihallitus hoitaa. Niin kuin olette huomannut, niin ne, ketkä on tehnyt huonoja sopimuksia tai ketä ei kiinnosta säästää sähköä, niin valtio maksaa. Tämähän nykypäivän sähkötuethan menee juuri näin. Eli jos sua ei kiinnosta neuvotella hyviä sopimuksia tai sua ei kiinnosta laskea sun sähkönkulutusta, valtio maksaa. Tämä on se mielenkiintoinen, että ainoa, ketä tämä koskee, nämä korkeat energiahinnat, on niitä, ketkä omalla rahalla maksaa ne laskut, niin ei kuulosta oikein reilulta. Vanhat ihmiset tottuneet pieniin sähkölaskuihin, öljyn kulutus ei näkyy vasta myöhemmin, joten ei ymmärtänyt. Joo, kuukulukija, tuohon Fortumilla kuulemma ollut kokeilu, missä on nimenomaan tämä, mistä mä oon puhunut, releestä, mikä ohjaisi sitä, että käytetäänkö sähköä vai öljyä öljylämmitteisissä taloissa, niin jo, ei ole mennyt läpi. Kyllä se meilläkin, siis kun katsoo, niin kun joulukuun sähkölasku oli joku 150, meillä on siis normaalisti sähkölaskut ollut sen verran 3 kuukaudelta, niin kyllähän se tuntui niin kuin hirveältä, mutta sitten taas meillä oli joulukuussa öljykattila, niin kuin öljyt pois päältä about 1.5 kuukaudesta, niin näin äkkiseltään siinä tuli ehkä tuommoinen 100 säästöä. Perttu laittaa, kaikki nämä on suunniteltu tarkoituksella. Okei, moro muumi Peikko. Älä selitä asioista, mistä et ymmärrä lasta, etkä paskaa. No mä en ota nyt tohon kantaa, että ymmärränkö mä vai enkö mä ymmärrä. Mä joskus puhun erikseen fundamenteista. Mä erikseen sanon, jos mä haluan jostain saarnata. Enemmänkin mä oon tässä nyt tälläkin hetkellä kysymässä teidän mielipiteitä. Kysymässä, mitä pellepeloton viritelmiä porukka on tehnyt, jotta pystyisi hyödyntämään pörssisähkön tasojen heilahtelua. Mä pyrin käyttämään aina hyviä lähteitä, eli puhumaan lähteistä. En siten, että mä alkaisin itse saarnaamaan. Mut hei, muumipeikko, oot tervetullut keskustelemaan. Valtionvalvoja laittaa, että sähkötuki oli farssi. Mutta valtionvalvojan nimimerkki on niin hauska, niin mä voin aina sit vedota, eiks niin, että valvojat ja asiantuntijat, niin nehän on virallisia henkilöitä. Jos valtionvalvoja sanoo, että sähkötuki oli farssi, niin mä oon kyllä samaa mieltä. Minkä vuosikymmenen asunnot on tällä hetkellä vaikeimmat välittää? No mä en osaa sanoa oikeastaan, että kunhan se hinta elää sen mukaan, että 60-luvun remontoimatonta asuntoa ei yritetä myydä samalla hinnalla kuin uudiskohdetta, niin ei ongelmaa. Mulle tuli ekana mieleen semmonen, mä oon tästä puhunut ennemminkin, että mä sanoisin, että ongelmallisin on niin kuin 2000-luvun asunnot, 2000-luvun alkupuolen asunnot, mistä kuvitellaan, että niistä saa saman hinnan kuin uudiskohteesta. Se 2008 valmistunut asunto ei ole enää uusi. Ja jos siinä on asunut sulla ne 10 vuokralaisperhettä ja sä et ole tehnyt sinne yhtään remonttia, niin sä et tuu siitä saamaan siitä 2008 asunnosta samaa hintaa kuin mitä se on. No joo, uutena oot maksanut, niin siinä on saatat vielä just saada omas pois. Mutta pikkuhiljaa pitää se huomioida, että siitä asunnosta pitää huolta. Veeti laittaa, että mulle tuli 160 sähkölasku, eikä ole kiva. No toi on aika vielä vähän. Läppähän on siinä, että sähkön tuotantohinnat ei ole noussut yhtään. Energiayhtiöt painaa hyvää tiliä. No tähän mä ottaisin pikkasen kantaa, että siis sähkön tuotantohinnat mistä verrattuna. Mä oon ydinvoimaa puolustanut paljon ja puhunut tuosta Olkiluodon projektin Itu1 menemisestä. Alkuperäinen hankintahinta
jo avaimet käteen oli jotain 3 miljardin luokkaa ja nyt mennään jossain plus 10 miljardia. Monesti perustellaan sitä, että myös sähkön tuotantohinta on noussut, että iso ydinvoimala maksaisi 10 miljardia. En lähde ihan tuohon keskusteluun, mutta faktahan on se, että kyllähän rakentamisen kustannukset on kallistunut. Eli en mä usko, että sähkön niin kuin realistinen hintataso on missään yhdessä sentissä kilowattitunnilta, mikä esimerkiksi tuossa kohtaa on. Mä uskon, että sähkön, niin kun, jutellaan tästä, mikä on sun mielestä se sähkön realistinen tuotantohinta? Mä uskoisin, että se on jotain 5 ja 10 sentin välissä, on semmoinen hinta sanotaan, että millä niin kun valtionyhtiö pysyy hengissä. Ja sitä kautta olen puhunut siitä, että pörssisähkön tuntikohtainen hintakatto pitäisi asettaa tähän johonkin 20 sentin kilowattiluokkaan. Silloin pystyy yhtiöt tekemään, sähköyhtiöt myös hyvin voittoa. Olen koittanut saunaa Sannan piikkiin mahdollisimman paljon, laittaa Rampo. Kebabia pyytää rahaa. Ei oo, ei oo. Vuoden takaiseen Oulintu sähkön kulutus. Sori, mä vastailen nyt kysymyksiin. Mä jäin vähän jälkeen. Kannattaisi seurata maailman johtajien suunnitelmia, mitä täällä maailmassa tapahtuu. Kerro vaan. Kuukkulukia palaa vielä tuohon, että Oulun seudun sähkö on tuntikohtaista relettä tarjonnut siis öljylämmitysasiakkaille. Hei, tämähän on sähköyhtiölle muuten, olisikohan täällä yhtään sähköyhtiön edustajaa paikalla, koska tämähän on keino, ja nyt puhutaan pelkästään siitä, että sähkön kulutusta pitäisi vähentää, blä, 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 blä. Ja mun mielestä sähkön kulutusta pitäisi lisätä. Sitä kautta Suomi on kylmä ja pimeä paikka, niin jos meillä on, mitä enemmän me käytetään Suomessa energiaa, niin kyllä se meidän onnellisuudessa näkyy. Et meidän pitää saada ne saunat takaisin päälle ja poreammeet pihalla lämpimäksi ja talot ja pihat valaistua. Kyllä se niin kuin näin menee. Samalla tämä olisi hyvä kikka muuten hei sähköyhtiöille, yhtiöille, millä on siis omaa tuotantoa, niin saada niitä öljylämmitysasiakkaita käyttämään enemmän sähköä. Olisi asentaa nimenomaan vaikka ilmaiseksi näitä releitä. Eli silloin kun taas pörssisähkö on halpaa, niin se rele tekisi sen, että se ottaisi öljy pois ja käyttäisi sitten vastuksia, sähkövastuksia sitten lämmön tuotantoon. Itse asiassa verkkoyhtiöthän on se, millä tämä business olisi. Verkkoyhtiöillähän tämä olisi huikea bisnesmalli, koska jokainen asiakashan mielellään käyttää sitä nollahintaista sähköä. Sähköyhtiö ei välttämättä sitten halua sitä nollahintaista sähköä myydä. Toki siinä sitten provisiothan on ne, millä sähköyhtiöt sitten tässä pörssihintaisessa mallissa elää. Mutta verkkoyhtiöllähän tämä olisi hemmetin hyvä bisnesmalli. No niin, lainvalvojakin saapunut paikalle. Moro moro! Tippis kysyy, mitkä on ne keinot päästä huonosta sähkösopimuksesta irti, muuttaa, vuokrata se kirjojen siirto. No mä en julkisesti sano, kun se nyt on vähän kikkailua, mutta kattokaa Googlesta. Katon vaikka Googlesta, niin sieltähän nyt löytyy sitten se ohje, millä pitkistä sähkösopimuksista pääsee helposti eroon. Saiko etätyöntekijät vähentää sähkölaskut osan sähkölaskuista verotuksesta? En tiedä, mulla ei ole mitään tai hajuukaan, miten noi sähkö toi on taas semmoinen yksi tukihelvetti, missä meillä kaikilla palaa ihan hukkaa aikaa, että me mietitään, mitä tukia me voidaan ehkä valtiolta hakea. Eli nämä sähkötuet. Ja sitten valtiolla hirveä määrä byrokratiaa menee sen käsittelyyn. Ei, ei. Unboxer kysyy, kumpi 3 yksiötä Jyväskylästä yhteensä 250 000 vai 1 yksiö Helsingistä 250 000? Nyt äkkiä laskukonetta päähän, mutta jos noi olisi niin kuin hinnat, se, että miksi sä maksat Helsingistä yksiöstä 250 000, niin on yksi kysymys. Se on joku uusi uudehko yksiö jostain Töölöstä, mutta joo,
Ei. Mieluummin 3-1 Jyväskylästä näillä spekseillä, mitä tuossa on listattuna. Tällä hetkellä sähkön tuotantohinta on Suomessa 3-4 senttiä. Jordan laittaa 5 senttiä, terveisin sähköyhtiö, tuotantohinta. No joo, siis mä uskon tuon 5-10 senttiä, niin se on semmoinen taso siis, millä niin kuin sanotaan, mikä se nyt, olisi sanonut, myyntikate on vähän väärä, jos nyt puhutaan sähkön tuottamisesta ja puhutaan vielä hieman siitä, että mä oon siis sitä mieltä, että myös valtion pitäisi tuottaa jonkun verran, tai valtion pitäisi taata se, että meillä on aina saatavilla oman tarpeeseen energiaa, niin sitä kautta ehkä siihen joku pieni kate pitäisi laskea, niin silloin me ollaan varmaan siinä 5-10 sentin välissä sähkön tuotantohinnassa, mikä sisältää sitten jonkun verran jo myyntikatetta. Meinaaks pysyä kiinteistövälittäjänä, vaikka tilanne menisi miten vaikeaksi asuntomarkkinoilla? Terve piste. Siis kiinteistövälittäjän työthän oikeastaan, mitä vaikeampi tilanne tulee, niin yleensä sitten toi myytävä alkaa tulee enemmän markkinalle. Et sinällään kiinteistövälittäjän työhön ei vaikuta niinkään nämä lamat. Se että negatiivisessa tilanteessa taas sitten se asuntojen myyminen on myyjän kannalta tosi ikävää. Ja sisältyy sitten tilanteita, missä asuntoja joudutaan esimerkiksi pakko myymään. Ennen sitten, jos puhutaan nyt ihan ulosotosta ja muista asioista, niin ulosottoviranomainen aina antaa mahdollisuuden itse myydä sen asunnon. Eli tämmöisissäkin tilanteissa niin mä suosittelen ensin ottamaan yhteyttä välittäjään. Sitä kautta siitä saadaan siitä asunnosta kuitenkin se paras hinta, ja sitten se muuttaminen onnistuu oman aikataulun mukaan huomattavasti mukavammin kuin siinä vaiheessa, että jos sen asunnon annetaan mennä täysin sitten ulosottoon asti. Ja tämä, niin kuin, että hyvät myyjät, mitä vaikeimmat ajat, niin sitä paremmin oikeastaan hyvät myyjät menestyy. Tämä on ihan sama ala kuin ala. Molli oli laittaa, että melkein voisi siirtyä sähköttömälle kesämökille. Joo, vituttaa, kun valtio ottaa enemmän ja enemmän velkaa, eikä yhtään mieti, kuka sen maksaa. Niin, tai kyllähän ne miettii, kuka sen maksaa. Sinä ja minä. Joo, Molli oli, puhuttiin noista sähköreleistä, niin joo, verkkoyhtiölle hyvän business myydä. Katsotaan, koska ensimmäinen verkkoyhtiö ottaa kopin. Tää aikamoisia bisnesideoita. Karuna saa ottaa, mulle voi laittaa sit royaltit tulemaan. Me tulevat aikuiset maksetaan vielä haudassa tätä velkaa, eikä varmaan koskaan päästä eläkkeelle. Niin, otan osaa. Sanokaa vanhemmille, että äänestää toisin. Onhan toi aika kauheat 4 vuotta nyt ollut. Moro Aleksi Penttinen. Emil, terve, terve. Joo, kyllä mä ton Teemu Selänteen twiitin luin, ja mun mielestä se, että Teemu Selänen haluaa nyt huippujääkiekkoilija, mutta yhteiskunnallisessa keskustelussa niin pysyisi siellä pelaamassa PlayStationia. Ihan kaikille hyvältä, Teemu. Laivoja laittaa vielä, kumpa saisi halvan sähkön aikaa ladattua akkuihin sähköä ja kalliin aikaa käyttää ylimääräiset takaisin verkkoon. Niin, myydä takaisin verkkoon. Jätkäsaaresta maksoi uusi yksiö 260 000. Niin, joo, voi hyvin maksaa, en mä sitä väitä, mutta mitä saa vuokraa tällä hetkellä uudesta yksiöstä Jätkäsaaressa? Saako tonnin? Ja sitten jos ajattelee, että siinä on vielä yhtiövastikkeet siihen päälle, niin kyllä se Jyväskylä noissa, tuossa Unboxerin vaihtoehdossa Jyväskylästä 3 yksiötä sillä varauksella, että näissä Jyväskylän yksiöissä niin kulut on järkevällä tasolla, niin mua äkkiseltään kuulostaa houkuttelevammalta vaihtoehdolta. No siis lainvalvoja, siis toi sähkön myyminen verkkoon, niin jos sulla on siis aurinkopaneelit, niin aurinkopaneeleilla sulla on inverteri kotona, ja jos sun se inverteri on hybridimallia, sit siihen tarvii vielä jonkun vaihtovirtasäätimen, niin silloin sä pystyt esimerkiksi akuista tai omasta töpselistä laittamaan siihen inverteriin virtaa, mikä taas sitten myy sitä verkkoa. Mutta
Tämä on sitten toinen juttu. Eli sähkön myyminen verkkoon, siis ainakin, no jos sulla on hybridi-inverteri ja sähkön myynnistä sopimus sähköyhtiön kanssa olemassa, niin kuin esimerkiksi kaikilla, kenellä on aurinkovoimalla omalla katolla, niin on, niin silloin se on mahdollista. No dieselin hinnan nousu, ihmettelen itsekin samaa. Ja toi, kun ajatellaan niin kuin dieseltekniikkaa, niin eikö dieseli tullut tavallaan bensan jälkeen? Oli se kehittyneempi tekniikka, mutta tämä on aina se paras tekniikka. Niin, ideologia ajaa tekniikasta ohi. Oikeastaan mä tiivistäisin sen näin, eli minkä takia diesel maksaa enemmän kuin bensa. Niin, ideologia ajaa tekniikasta ohi. Siinä oli aika hauska täällä asunnot livessä, kun teidän kanssa juttelee, niin täällä tulee itsellekin semmosia ahaa-elämyksiä. Välillä tulee kyllä sanottua monta asiaa vähän tyhmästikin, mutta välillä tulee ihan hyviä älynväläyksiä. Kiitos siitä. Se on oikeastaan syy, miksi mä näitä asunnot livejä pidän. Ja mä en tiedä, tietääkö täällä kukaan, mitä niin kuin ylipäänsä markkinointistrategia tarkoittaa. Sanokaa hei, puhutaan välillä vähän tästä markkinointistrategiasta. Mä aina yritän välillä tästä saada keskustelua aikaiseksi. Eli markkinointistrategia, niin jos sun pitää muutamalla sanalla sanoa, että mitä on markkinointistrategia, niin go! Pitäisi äänestää isosti toisin, ei se puolueen vaihto vaikuta, ei yksittäisten edustajan vaihtoehto. No tippis, tuosta ollaan samaa mieltä. Suomessahan, niin jos ajatellaan talouspoliittisia linjauksia kaikilla puolueilla, niin ollaan hyvin vasemmalla. Tämä koskee siis ihan kaikkia puolueita. Kassusleijer laittaa, ei tuollaiset hinnankorotukset elämää kaada, mutta vuositasolla sen rahan käyttäisi kyllä ihan muuhun. No Kassu, tämä on niinku kokonaisuutena nimenomaan se, että ei meidänkään perheen talous siihen kaadu, että meidän tuli 100 lisää kuussa sähkölaskuun tai diesellaskuun tulee ehkä taas se 100 lisää ja korkoihin 100 lisää. Mutta sitten 300 joka kuukausi on, no se on aika salailla, mitä tällä hetkellä meillä on niinku lisääntynyt nämä korot, energiahinta, menot, niin se on sitten jo 3600 vuodessa. Ja ei olla siis mitään miljonäärejä, päinvastoin tavallisia duunareita. Ja 3600 euroa käteistä on aika paljon rahaa siinä vaiheessa, kun siitä on verot maksettu pois. Ja meillä se nyt tarkoittaa käytännössä sitä, että kevään sitten laskettelureissut jää väliin. Jostain on pakko tinkiä ja se on, niinku, se on se, mitä mä vähän kapionoin vastaan, että ei tää voi olla yhtä säästämistä ja tinkimistä. Inflaatiota vastaan taistellaan ja dieselin hinnan nousulla tehdään hallaa sille asialle. No se on juuri näin. Moromake. Joo, villapaitaa pitää vähän mainostaa. Äidin tuotantoa, taas on uusi villapaita päällä. Mulla tainnut tää kerran aikaisemminkin olla päällä. Mut hei, yhteistyökuvioita. Jos täällä sattuu olemaan jotain vaatetehtailijaa tai muuta, niin mielellään yhteistyötä näissä vaateasioissa. Tai hei, miksei sähkön myynnistä tekisin jonkun kanssa. Moro Konna, kiitti seuraamisesta. Markkinointistrategia on plääni, millä lähdetään markkinoimaan jotain tuotetta. Laitan sulle heti väärän vastauksen. Tämä oli hauska, siis puhutaan vähän tuosta markkinointistrategiasta. Tästä pitäisi tehdä ihan erillinen TikTokki, mutta markkinointistrategiahan ei nimenomaan ole plääni, millä lähdetään markkinoimaan jotain tuotetta. Se on sitä markkinointitaktiikkaa tai markkinointisuunnitelma tai jotain muuta. Tämä lähtee siitä, miksi mä oon niin kiinnostunut tästä aiheesta. Toki, että myynti ja markkinointi kulkee aika lailla käsikädessä. Mutta se, mä tuossa MBA-koulussa, meitä oli parisenkymmentä ryhmässä toimitusjohtajasta isojen firmojen omistajaa, kenen kanssa käytiin MBAta sitten Svanssian yliopistossa Suomen opiskelijoista ja siellä kolme meistä sai hylsyn, yksi taisi saada niin kuin
kiitettävän rajalle pisteet, ja sitten loput meistä sai 40 pistettä, mikä oli siis se alimmilla pääsen markkinointikurssin läpi. Ja siinä nimenomaan meidän piti kirjoittaa, mä muistan vielä se Boeingin markkinointisuunnitelma, ja meistä ei, niin kuin se kertoi hyvin, että meistä ei kukaan osannut sanoa, että mikä on markkinointistrategia. Me alettiin kaikki nimenomaan vastaamaan just noin, että markkinointistrategia on plääni, millä lähdetään markkinoimaan jotain tuotetta. No ei sekään nyt ole ihan väärä vastaus, mutta siinä on se viba on niin kuin väärinpäin. Tämä oli taas pitkä vastaus. Mä lähdin vastaamaan kysymykseen, että minkä takia mä pidän näitä asunnot livejä. Tärkein syy on, että tämä on osa mun markkinointistrategiaa. Mä haluan tuntea mun asiakkaat. Siitä pitäisi lähteä aina markkinointistrategiasta liikkeelle. Kysymyksestä, tunneksä sun asiakkaat? Tomi Kahre, moi moi! Sakkeus puhuu, että toivottavasti asuntojen hinnat romahtaa kunnolla. Sitten tämä on mielenkiintoinen. Täällä moni toivoo, että niin kuin ihmiset menettäisi pääomansa, ja eilisessä korkokeskustelussa puhuttiin, että korkojen verovähennysoikeus on niin kuin jonkunnäköinen tuki tai kela tai sosialismin jatke. Sehän on ihan väärin. Se, että jos sä sijoitat asuntoon, mitä on myös se oma koti, sä otat riskin siitä sun sijoituksesta. Menetätkö sä rahaa vai nouseeko se sun kodin arvo? Niin totta helvetissä sun pitää saada vähentää kaikki kulut, mitä siihen sun kodin arvon nousuun, siihen sun ottamaan riskiin sisältyy. Ja yksi näistä on se korko. Tämä on se yksi perustelu, minkä takia mä sanon, että toi asuntolainojen korkojen verovähennysoikeus pitäisi palauttaa. Mutta jotkut, täällä on niinku tää kommunismin nousu täällä TikTokissa ja tää vasemman väen niin kuin keskustelut ja nostot, niin ne on kyllä hyvin mielenkiintoisia. Toivotaan oikein, että meistä suomalaisista tulisi mahdollisimman köyhiä. Tätä mä en ymmärrä. Markun strategia on tuoda miellyttävät kasvonsa ja luonteensa jäämään ihmisten mieliin. Tämähän ei ole siis taaskaan lainvalvoja, tämä ei ole strategia, tämä on taktiikka. Ja mä myönnän, tämä siis tämä on mun keino, tämä on täsmälleen, mitä mä haluan tehdä. Että mä haluan keskustella asiallisesti asioista, mitkä liittyy asumiseen. Että mä jään mieleen sitten, kun ihminen alkaa miettimään, että mistä mä löytäisin välittäjän. Sitten muistetaan, että no soitetaan Markulle, sen kanssa on helppo jutella. Tämä on mun markkinointitaktiikka, mutta tämä ei ole markkinointistrategia. Käsitykseni mukaan meinaa myös, että millä alustalla markkinoidaan ja kenelle. Tämä on siis nimenomaan, se on markkinointitaktiikka. Eli sitten tämä on se tyypillinen, että aletaan tekemään markkinointistrategiaa ja sitten aletaan puhumaan, että hei, tehdään somemainontaa. Silloin me mentiin jo siihen markkinointitaktiikkaan, siihen niihin teknisiin asioihin, mitä tehdään. Ja strategiassa kaikkein se tärkein, mistä mä lähtisin, aina jos mä lähden markkinointistrategiaa esimerkiksi yrityksen johdolle konsultoimaan, niin mä kysyn, että tunnetteko te teidän asiakkaat? Joo, just lainvalvoja, mä tossa sä oot täysin ymmärtänyt tän, eli asunnon myynti kun tulee mieleen, niin markkumutanen.com tulee mieleen. Tää on juuri se, mitä mä teen. Tommi, en varmaan tiedä. Mitkä on sun top 5 futisliigat? Kanakana, Viikset ja Joulusauna. Mutanen välittää kolmiot Helsingissä. Mutta top 5 futisliigat. Pitäis urheiluneliöä pitääkin tossa. Top 5 on aika vaikea, mutta siis La Liga, Englannin liiga, Italian liiga, Saksan liiga. Nämä on niinku aika helpot. Unohdinko mä jotain? Mut sit minkä sinne ottaa viidenneksi? Brasilian liiga. Tää top 5 on niinku paha Haluan tuntea asiakkaani K18. No joot vaan, nyt sulla on jäänyt tää lisääntymis keskustelu päälle. Ootko mitä mieltä, jos ensi hallituksessa on persut? No, mulla on siis perussuomalaisten jäsenkortti ja poliisin neuvottelukunnassa seuraavat 4 vuotta, niin toivon kyllä toki, että perussuomalaiset olisi hallituksessa.
mielipide drop shifting. No mä puhun siitä, se, että tarviiko drop shifting, niin kuin voi ymmärtää monella tavalla. Tietyllä tavalla mä oon itse tehnyt sitä. Mä oon pikkupäällikkönä ollut 10 vuotta tuolla eri konsernien johdoissa. Ja se 8-8 työpäivä niin ei oikein houkuta. Mutta sitten mä en ole niin kuin omasta mielestäni en ole laiskistunut, vaan pyrin tekemään asioita niin kuin tehokkaammin ja laadukkaammin. Ja sitä kautta tietyllä tavalla niin kuin ehkä niin kuin käytetyissä turhissa tunneissa. Onko turhia työtunteja? Te ymmärrätte sen, kun täytetään matkalaskuun, niin se on raskasta. Mutta niin kuin pyrkinyt vähentämään työtunteja, mitkä ei ole järkeviä. Viides ehkä Portugali. No tää on hyvä keskustelu. Liigat, futisliigat, top 5. Toi top 5 on tosi vaikea. Mikä on se viides liiga? Varmaan ollaanko me eri mieltä, mutta siis Saksa, Englanti, Italia, Espanja. Ja sen jälkeen sitten se viides. Mä heitin ton Brasilian liigan. Keijo laittaa markkinointistrategiaan, miten hankitaan ja ylläpidetään asiakkaat liiketoiminnan näkökulmasta. Ei toi väärä vastaus ole, mutta toi on vasta niin kuin osa sitä markkinointistrategiaa. Ja sitten jos lähdetään tuohon, aina kun lähdetään niin kuin strategiatyössä niin kuin miettimään, että miten hankitaan asiakkaita, niin tämä on enemmän sitten me mennään jopa sinne myynnin puolelle, myynnin taktiikoihin, mutta markkinointistrategiassa, ja silloin siis mä tiedän, että toi ei ole väärä vastaus, mutta jos mä lähtisin, miksi mä haluan tästä puhua, niin jos te menette minkä tahansa firman johtoa tai johtoryhmää puhumaan markkinointistrategiasta, niin jos te ette vie sinne niin kuin niitä keinoja, että nyt teidän pitää tehdä somemarkkinointia, niin se menee sitten se keskustelu siihen, että annan meille nyt keinoja. Ja sitten kun ongelma on se, että ensin pitää tuntea ne omat asiakkaat. Jos et sä tunne omia asiakkaita, niin se on sitä niin kuin varsin maksettua markkinointia on ihan mahdoton tehdä silloin. Mitä mieltä Securitas turvallisuuspäällikön epäilystä? Siis ei ole mitään hajuukaan, mitä siellä on tapahtunut. Kyllä mä taas ton luin ton otsikon ja mä oon sitä mieltä, että toi turvallisuusalan kylvettäminen niin kuin lööppilehdissä on ihan paskaa. Et ihan oikeesti nyt se, niin kuin, että oikein hakemalla haetaan sitä, että turvallisuusalasta revitään niin kuin huonoja lööppejä. Mä tossa kirjoitinkin, että mä olisin mielellään tekemässä sisäasiainministeriön viestintää, koska sehän on tässä mennyt nyt V-ituiksi kaikkein pahiten. Mikkonen niin kuin twiittaa itse ja haukkuu omaa joukkuetta. Jos niin kuin valmentajana miettii, miettikää nyt hei sisäministeri Mikkosta. Hän niin kuin kesken tämän kohun niin twiittaa ja sanoo, että turvallisuusalalla on isoja ongelmia. Niin kuin, hei, sä oot itse 4 vuotta tehnyt niitä ongelmia. Olisiko pitänyt niin kuin vaikka erota, niin kuin, sit jos ei niin kuin homma toimi? Tai miettiä sitten, että pitäisikö turvallisuusalan sisäasiainministeriön siellä keihään kärjessä tehdä viestintää, mikä selkiyttäisi ylipäänsä sitä, että mitä niin kuin vartijan tehtäviin kuuluu. Nyt kun tätä keskustelua lukee, mulla on tuossa toi yksi TikTokki tuosta isosta omenasta, mistä taitaa olla 500 kommenttia. Olen tainnut lukea kaikki kommentit läpi, niin mulla on jonkunlainen näkemys siitä, että mitä ihmiset ajattelee turvallisuusalasta. Ja se ei näytä hyvältä. Eli tämänkin kautta se, että mä enemmänkin nostaisin tässä, niin kuin, että onko turvallisuusalassa ongelmia. Siellä on omat ongelmansa, fine. Mutta isompi ongelma on se, sen meidän kaikkien sun siellä suhtautuminen siihen turvallisuusalaan. Mä sanon, että siinä on isompi korjaaminen. Lemppari NR-joukkue. Ei mulla oikein oo. En mä NR-seurannut. Se on se jääkendo vähän semmonen peli. Mä kävin tuossa koudan tekojen lämäämässä yhden ylänurkan, niin eikö se nyt riittä? Jääkiekkoilusta. Hassi, Nent, Osse. Täällä on muitakin painityyppejä. Moro, moro. Kassulla kysyy, että milloin Markku menee eduskuntaan. Hyviä aatteita sulla. No kirjoittakaa niihin lappuihin kaikkiin markkumutanen.com, jos ei siellä muuta lue, niin eiköhän mä pääse. Mutta en ole siis menossa vaaleihin. Mä olin kunnallisvaaleissa mukana ja tässä pitää vielä hetken aikaa palautella. Milloin teet perheelle seuraavat piffit?
Me ollaan poikeenkaan nyt viikonloppua, niin varmaan tulee pihviä syötyä. Me ei siis syödään pihviä, ei nyt ihan joka päivä, mutta tulee kyllä pihvejä usein paisteltua. Mutta pihvin paistaminen, siis semmoinen, on ehkä niinku keittiön hommista se vaikein homma, niinku paistaa siis hyvä pihvi. Se vaatii osaamista, voi myöntää. Joo, siis Samuli, mä luin tän lööpin ja siis ei mulla ole niinku tietoakaan, siis huono asia tietenkin, jos on noin toimittu ja toivottavasti saa siitä tuomioon ja ei siinä sen kummempaa, mutta se niinku siis mä kaikesta huolimatta haluan puolustaa turvallisuusalaa edelleenkin. Turvallisuusalalla 80-90% turvallisuusalalla työskentelevistä tekee työnsä erinomaisesti. Haluan sanoa heille kaikille ison kiitoksen ja tsemppii tämän paskalimpun kulkiessa. Tää on niinku siis, lukekaa toi Raivoajat-kirja. Mä tuun tekemään sitten, kun toi iso omenan keissi tuosta selviää, että mitkä siellä on faktat. Nythän poliisi on antanut tuosta iso omenankin keissistä jo sen faktan, että kyseinen henkilö ei ole tukehtunut tai kuristunut. Eli kertoo jo siitä, että siellä on, no en lähde arvailemaan sen enempää. Poliisin fakta on vaan se, että kyseinen henkilö ei ole kuristunut tai tukehtunut. Laivavoja laittaa. Mikkonen onkin aivan kuistella. Vihreiden kuuluu olla kahlittuna kaivureihin. No, laivavoja, nyt kun otat tämmöisen valvojen aseman, niin sitten ollaan asiallisia kommenteissa. Mun koulussa kaikki mun kaverit tietää sut ja sä oot kaikkien lempivälittäjä, vaikka yläasteella ollaan. Hei, loistavaa. Tästä aina välillä keskustellaan, että onko mun kaikki seuraajat vain lapsia, mutta hieno homma. Ja teillä tulee olemaan asuntoja jonain päivänä. Tää voi olla pitkä tie tässä kehittää tätä omaa näkyvyyttä, mutta jonain päivänä te olette vielä myymässä niitä asuntoja tai ostamassa asuntoja. Mistä saa samat lätkähanskat kuin sulla? Mä oon itse saanut ne siis joskus lapsena ja ne on siis kirppikseltä ostettu joskus 80-luvulla. Että kuka niitä kommentoikaan, niin ne saattaa olla jostain 1800-luvulta tosiaan. Moro Satu, 2 kertaa vaaleissa töissä ja se on kyllä kivaa. Joo, siis vaalivalvojana vai? No, se on hyvä, että välillä vähän naurattaakin. Moro Matti, hyvää torstaita. Tänään puhutaan sähköstä. Hei, pitää mennä varmaan kohta vähän eteenpäin. Mun pitää lähteä vetää treenejä tuossa 3 jälkeen. Kuukausiliksasta tätä palkka-asiaa kysellään. Mä oon siis tavallinen duunari, eli tommonen 2 000 kun tulee kuukaudessa, niin sillä elää. Joskus näissä töissä tulee huomattavasti vähemmän ja oma 2 kertaa vähän enemmänkin saanut. Oho. Ei mennä tuohon. Oli muuten hauskan näköinen autossa, kun odottelee tarpeeksi, niin pikkuhiljaa noi lähtee noi lumet tuosta näköjään tuolta auton tuulilasista. Nyt hei, tähän mä halusin kommentoida vähän, eli tuulivoiman tuotannosta nyt, mä oon tuossa muutamaa ministeriä ja muun muassa Anni Sinnemäkeä seuraa, niin Anni on huimasti erityisesti hehkuttanut, että kuinka paljon tuulivoima tuottaa täällä hetkellisesti, mutta nyt mun pään takana on piilossa se, että unohtuu, että tuolla marraskuussa tuossa kohtaa, niin meillä oli 2 viikon jakso, että tuulivoima ei käytännössä tuottanut mitään. Tämä on semmoinen, minkä mä haluan nyt omalla kulmalla tuoda myös tähän tuulivoimakeskusteluun, että nytten kaikki tuulivoiman puolustajat, niin mä haluan kuulla teiltä, että tämä 2 viikkoa, mikä on marraskuussa ollut, niin kun on tämmöinen tuuleton ajanjakso, yksinkertaisesti tuulivoima ei tuota mitään. Nyt jos tuulivoiman tuotantoa vielä nostetaan tällä hetkellä tasoa 15-20% kokonaistuotannosta, jos tätä tasoa vielä entisestään nostetaan, niin millä tuotetaan se sähkö tämän ajan välin? Tänään kun puhutaan energiasta ja sähkön hinnasta, niin mielellään ottaisin tuohon kommentteja kaikilta tuulivoiman puolustajilta. Ja mähän olen puhunut tästä hashtag keisarin uudet vaatteet aikaisemminkin tästä tuulivoimasta. Että tämä tuulivoima on ihan täys sama tarina kuin keisarin uusissa vaatteissa. Ne on energiatuotantomuoto, mikä ei sovellu niin kuin valtion tasolle.
Kiitti Mirko seuraamisesta. Keijo Keijonen, markkinointistrategian oikea vastaus. No siis te oikeastaan kaikilla tuli niin kuin hyvin yksittäisiä vastauksia, mitkä tässä markkinointistrategiassa kommentoi, mutta mä yritin siis puhua tästä oikeastakin vastauksesta, niin markkinointistrategia mun mielestä, tähän on vähän eri näkökulmiakin, en mä nyt kaikkiin dumaan noita muitakaan vastauksia, mutta lähtökohtaisesti markkinointistrategia lyhyesti on sitä, että sä ymmärrät sun asiakkaat. Se on mun mielestä se markkinointi ja strategia, mistä pitäisi aina lähteä liikkeelle, että ymmärretään ne asiakkaat. Ensinnäkin olemassa olevat asiakkaat, toki jos mennään uudelle markkinalle, no sit ymmärretään se markkina, mutta se unohtui tässä itseltäkin. Ja sitten ymmärretään ne asiakkaat. Markkinaan liittyvä tekniikka, ymmärretään nämä asiat. Väitän, että jos menette pääsi sitten yrityksen johtoryhmää keskustelemaan näistä asioista. Moni alkaa kysymään tosiaan sitä, että emme jaksa kuunnella. Kyllä me tunnetaan meidän asiakkaat, kyllä me nyt tiedetään. Ja sitten aletaan kyselemään, että kannattaako meidän tehdä TikTokkeja. Ja sitten se markkinointistrategia näyttää siltä, että siinä on niinku yrityksen hieno logo ja sitten siellä lukee, että tehdään TikTokkeja. Joo, vuosittain tulee aina yllätys, että syksyllä ja talvellakin on kuukausia, jolloin ei tuule. No tämä on Keijo, minkä mä nyt haluan tuoda esille. Tämä on siis Fingridin sivuilta. Nyt tällä hetkellä poliitikot hehkuttaa sitä, että tuolla tuulivoima tuottaa paljon. Hetkellisesti tuulivoima mahdollisesti tuottaakin paljon. Mutta se, että meillä on sääolosuhteet Suomessa viimeiset, no siis aina välillä on ja ajanjaksoja, mitkä on pidempiäkin, milloin ei tuule. Ja mistä tämä sähkö tulee sen 2 viikkoa, kun ei tuule? Mitä Matti, tarjoajan sivuilta tuotteiden hinnat, koska ne eivät päivity sopimuksiin automaattisesti. Juuso Viikset lähti jo joulusaunassa. Ydinvoiman way to go. Tästä samaa mieltä. Miksei vaan rakenneta itusti ydinvoimaloita ja räjäytettäisi jätteitä avaruuteen? No, jätetään toi jätteiden räjäyttäminen avaruuteen nyt pois tuosta, niin mä oon täysin samaa mieltä. Eli paljon ydinvoimaa lisää. Se, että me ollaan tehty siis 80-luvusta asti poliittisia päätöksiä, mitkä on sorsinut ydinvoimaa, ei ole lähdetty viemään ydinvoiman tutkimusta siinä mittakaavassa eteenpäin, kun olisi pitänyt tehdä. Niin, nämä on isoja virheitä ja se, että meillä on nyt tilanne, että meidän pitäisi sitten yhtäkkiä pystyä lisäämään ydinvoimaloita merkittävästi ja julkinen mielipide alkaa kääntyä siihen suuntaan, niin sekin on myös haaste, koska ei niitä ydinvoimaloita niin vaan tilailla. Kyllä huoltovarmuus pitäisi säilyttää valtion tasolla, pitää niin sanottuja varavoimaloita käyttövalmiudessa, mutta se maksaa. Et muistakaa, että jos tämä aika katetaan pelkillä varavoimaloilla, niin meillä käytännössä pitää olla siis tuplatuotanto. Meillä pitää olla ne tuulivoimalat ja sitten meillä pitää olla ne normaalit voimalat. Eikä niitä normaaleita voimaloita kukaan rakenna ilmaiseksi. Se pitää muistaa. Niillä normaaleilla voimaloilla, hiilivoimaloilla, turvevoimaloilla, viitataan nyt vaikka turvevoimaa enemmän, koska haluan tukea suomalaista omavaraisuutta tosiaan, niin varmaan sähköä pystyy tuottaa 5 senttiä kilowattitunti, mutta se perustuu siihen, että se turvevoimala tuottaa sitä sähköä koko ajan, ei siten, että se turvevoimala käynnistetään vain 2 viikon ajanjaksolle. Ei kenenkään kannata rakentaa silloin voimaloita, jos siltä voimalalta halutaan 5 senttiä kilowattitunnilta vaan 2 viikon ajan, kun tuulivoimaa ei ole silloin saatavilla. Kukaan ei rakenna näitä tai tässä puhutaan enemmänkin sitten säätövoimasta. Vaikuttaako se tuuli sen hetkiseen hintaan vai viiveellä? Siis Rampo pörssisähkössähän, en ihan tarkkaan tiedä, miten tuo pörssisähkön hinta määräytyy, mutta sehän sähkön tarjonnan mukaan aina sitten seuraavan päivän sähkön hinta määräytyy. Eli näihin aikoihin alkaa näkymään nyt, että mitä sähkö huomen maksaa. Ja se perustuu nimenomaan siihen, että mitä sähkön tuottajat, millä hinnalla sähkön tuottajat myy sitä sähköä sähköpörssiin.
Satu toi, niin kesäkuun jälkeen tulee kalliiksi. Ja sitten Satu, hei, sä simppaat meitä kaikkia muita. Kelaan nyt, Satu saa 5 senttiä kilowattitunti sähköä ja me muut joudutaan maksaa kauheasti enemmän. Kesällä saat lähes samalla 5 sentin sopparin. No siltä se, hei, Rampo, vaikuttaa toivottavasti. Suomessa hyvä ydinvoimaosaaminen, jätteet sitten Elon Muskin uudestaan käytettävillä raketeilla avaruuteen. No mä jotenkin toivoisin, mä oon aina ollut semmoinen seikkailuhenkinen tyyppi, niin että avaruusmatkailu ja muiden planeettojen tunteminen joskus tässä lisääntyisi, niin en olisi kyllä ampumassa noita jätteitä avaruuteen. Enemmänkin miettisin sitä, että mihin sitä ydinjätettä tavallaan voisi kierrättää, varastoida turvallisesti. Siihen tekniikan alaan, niin toivottavasti tulee paljon uutta. Joo. Mitäs mulla oli vielä? Sitten hei, viimeinen aihe. Mulla oli vielä yhdet kalvot tähän päivään varattu. Joo, mulla ei nyt näy, kuka tän on kirjoittanut, mutta Jussi Saarinen, 8.1. eli uuni tuore, olihan se nyt 2023, on. Eli uuni tuore aihe. Ostimme 2 vuotta sitten asunnon, jossa oli kehuttu ja edullinen lämmitysmuoto. Sitten tapahtui jotain odottamatonta. Jussi, kato, jos sä olisit kattonut näitä asunnot livejä, niin tämä ei olisi tullut sulle yllätyksenä. Mä puhuin tästä viime syksystä alkaen, viime syksynä eli 1,5 vuotta sitten, niin puhuin tästä ensimmäistä kertaa, kun laskeskelin itse näitä, että kannattaako öljylämmitys korvata maalämmöllä. Ja laskeskelin sitä, että jos 50-60% tippuu energiakulut, jos siirtyy maalämpöön, niin silloin maalämmön takaisinmaksuaika oli noin 10-15 vuotta. Vähän riippuen siitä sitten, että minkä verran tulee huoltoja maalämpöön, jne, hajoako kompressori tai muuta. Ja varoittelin siitä, että jos sähkön hinta taas lähtee nousuun, niin kuin nyt tapahtui, eli sähkön hinta nousi pahimmissa tapauksissa meillä, jos kiinteän sähkön olisi ottanut, niin 800%. Niin sillä laskukaavallahan tosiaan maalämpöinvestointi ei ikinä maksaisi itseään takaisin. Tästä mä puhuin tosiaan 1,5 vuotta sitten, mutta Jussi Saarinen, kun tämmöistä aamulehdessä kirjoittelet, niin kannattaa ottaa asunnot live-seurantaan, niin ei tule yllätyksenä. Matti laittaa joulukuun keskiarvo oman laskulla 29. No meillä oli 15 senttiä kilowatti, mutta toki siis öljy oli päällä aina, kun oli noita kalliimpia pörssisähkötunteja. Mikko kysyy, että eikös tämä ole kaikki ilmastohömpötys täyttä paskanjauhantaa? Ei. Mä en kiellä ilmastonmuutosta, mutta myöskin, että ilmastonmuutosta on aina ollut olemassa. Sekin on myös fakta. Ja sitten se, että mun mielestä niin kuin oikeasti vihreät ratkaisut. Jos nyt puhutaan maalämmöstä, niin se vaihdetaan toimiva öljylämmitys maalämmitykseen, niin ei ole todellakaan ekologinen ratkaisu. Eli mä haluan puhua nimenomaan siitä oikeasti ekologisista ratkaisuista. Mun näkemyksen mukaan niin kuin seuraava lämmitysmuoto, mikä toivottavasti tulee lisääntymään, on erityyppiset uudet polttoaineet niin kuin öljykattiloissa. Öljykattiloiden hyödyntäminen bioöljyille, Suomessa tuotettuille bioöljyille, missä tämä on. Ja tulevaisuudessa, niin miksei vedyllekin. Öljykattilassa luultavasti, mä uskoisin, että vetyäkin pystytään polttamaan ihan vastaavasti kuin öljyä tällä hetkellä. Ei tarvitse tehdä kalliita maalämpöratkaisuja, missä tämän hetken tässä artikkelissa puhutaan, että maalämpö maksaa 15-20 000, niin kyllä se tällä hetkellä on 20 000-30 000. Näin se vaan menee. Ilmasto muuttuu varmasti ajan myötä joka tapauksessa ilmasaasteet ja jätteet luonnossa. Joo, ja sitten siis jengi höyryilee liikaa, niin sitten aina kun niin kuin tiede, tuossa sanoinkin, että jos ideologia menee tieteen edelle, niin silloin mennään aina väärään suuntaan.
Joo, sähköautoista voisi ottaa. Hei, jos teillä on sähköauto, niin mä haluaisin kuulla nyt, että jännittääkö mennä katsastukseen. Nyt tähän tuli marraskuussa uusi asetus, eli katsastuksessa yksikin kolhu ajoakussa tarkoittaa hylkäystä. Tämä terveisiin vaan, onko täällä yhtään Teslan omistajaa, jännittääkö? Eli jos sulla on siinä ajoakussa yksikin kolhu, niin katsauksessa tulee hylkäyspäätös. Tämä on uusi päätös, mikä nyt tuolla katsastusasemilla on. Sillä vaan halutaan rahat pois arabimailta ja maalataan se ilmastojaahonnaksi. No, jostain syystä toi öljyn myynti ei ole kyllä yhtään vähentynyt. Ja kun katsotte, niin siis mihin, jos nyt ajatellaan rakennuskantaa, niin kattokaa, niin menkää sinne Google Mapsiin, Google Earthiin ja kattokaa vaikka Helsinkiin, tai kattokaa Kouvolaa ja Helsinkiin ja verratkaa niitä sitten Abu Dhabiin tai mitäs näitä kyliä nyt löytyykään sieltä Saudi-Arabian ja muista öljymaista. Miettikää, että mihin tämä kehitys on menossa. Satu laittaa, jos on katsonut esimerkiksi roskien keräämistä merestä, niin se on jäätävä paska luonnossa. Mutta kun Suomessa niitä roskia ei käytännössä sinne mereen mene. Että se kun ne ongelmat on vähän niin kuin siellä muualla. Kysys hei faijaltas joo, kun että kuumottaa, kun mennä katsastukseen. No Rampo, siis mä en tiedä sähköautosta, mutta se mitä, tai itse asiassa mä täällä TikTokissa sen verran mun osaaminen sähköautoista perustuu siihen, että mä oon kuullut, että kaveri sanoi, ja sitten mä oon nähnyt TikTokista yhden videon, missä siis se ajoakun asennus tehdään, ja se ajoakkuhan on siis ainakin Teslassa tässä videossa, niin se ajoakkupaketti on siellä pohjassa, eli siis jos sä ajat sen pohjan johonkin jäälohkareeseen, niin sinne tulee se klommo. Ja sen jälkeen se, se ajoa, kun pohja pitää vaihtaa vähintään. Mä en tiedä, mitä tämä tarkoittaa, mutta tällaisen uutisen tuossa lukasin. Tatska kysyy, että mitä mieltä oot, onko turve sun mielestä uusiutuvaa? No mä haluan tästä peesata vaan Ruotsia. Ruotsissahan turve on uusiutuvaa, niin mä toivon, että tämmönen ruotsalainen turve niin kuin leviää sitten niin kuin Suomenpikin puolelle uusiutumaan. Joo, Satu, siis ihan samaa mieltä. Maapallo on yhteinen ja pitää panostaa siihen, että ympäristö ja luonto ei saastu, mutta näihin niin kuin päästään sillä, että tehdään niin kuin järkeviä ympäristön suojeluratkaisuja, eikä hössötetä niin kuin ideologia edellä. Ikävä tilanne, jos akku vaihettava ja uudet akut maksaa sen 25 tonnia. Joo, no en mä usko, että se ihan 25 tonnia maksaa, mutta ilmeisesti se vaatii siis joka tapauksessa sen akun kunnostamisen ja se ei varmaan ihan pelkällä väriliidulla onnistu. Mut hei, mun pitää alkaa nyt lopettelemaan. Tää oli tämän päivän Asunnot Live. Puhuttiin vähän energia-asioista ja siitä, mikä on se järkevin ja ekologisin lämmitysmuoto talossa. Oikeastaan talo, niin omakotitalo kuin kerrostalo, niin nämä asiat pätee molempiin. Sitten puhuttiin vähän, sivuttiin noita sähköautoja ja mä haluaisin tästäkin kuulla kaikilta, käykää vaikka kommentoimassa johonkin mun TikTokkiin, että jos teillä on sähköauto, niin jännittääkö? Katsastuksessa kuulemma, jos ajoakussa, mikä löytyy sieltä auton pohjasta, on yksikin klommo, niin jatkossa tulee suoraan hylkäyspäätös. Tämä oli mä Asunnot Live. Mä oon Markku Mutanen ja mä välitän asuntoja Helsingissä. Nämä jaksot löytyy mun YouTube-kanavalta. Löytyy sieltä markkumutanen.com nimimerkillä tai sitten tuosta TikTokin bio klikkaamalla. Ja TikTokissa aina arkisin mun työpäivinä Asunnot Liveä asiaa asumisesta, kiinteistövälittämisestä ja mikä sinne nyt kotiin ja asuntoon liittyy.
Mikä se voittanut lämmitysmuoto oli? Tämä on vähän se, että mä en nyt halua erityisesti lähteä niin kuin sanomaan, että tämä on paras lämmitysmuoto, koska se aina riippuu sitten talosta ja asunnosta. Mutta enemmänkin halusin tässä herätellä keskustelua, ja mä uskon, siis mun näkemys on se, että tulevaisuudessa paras lämmitysmuoto tulee olemaan polttokattila. Se, että poltetaanko siellä kattilassa öljyä vai vetyä, niin sen sitten tulevaisuus tulee näyttämään. Jees, mutta hei, tässä kaikki. Ei muuta kuin seuraavaa kertaa. Ota yhteyttä markkumutanen.com.